Morjens, morjens kaikille, sillä ruudun toisella puolella tänään jälleen kerran katsoin haastekarttaa, jälleen kerran parkour-nimellinen maailma kohtaa Timppasedän Raivon. Menkää nukkumaan, jos ette halua nähdä tätä kärsimystä. Mutta tässä olisi tämmöinen mappitimppa, luethan säännöt, arkussa tavaraa, otathan kaiken, jes. Ja tekijä on Aleva. Aleva haluaa minun kärsivän kauheasti elämässäni, joka puolella kauheasti parkouria. Ja ensimmäinen hyppy suoraan, huitsin nevadaan. Mahtavaa settiä, hyvin lähtee käyntiin jälleen kerran. No niin, ei ollut paha ollenkaan, ja sitten tonne, jes. Mut nyt tulee jälleen kerran nämä mun kauhistuksen kanahäkit. Eli, no, nyt meni kyllä. Se liukastui siitä kauheesti. En päässy. Oli kyllä lähellä, se oli lähellä. Kokeillaanpa uudestaan. On aika hyvä. Ei, vitsi kun se liukuu siitä. Kauheasti jotain liukumismeini, kiitos. Ei kannata ilmeisesti hypätä tohon noin. Mulla on liian kova vauhti siinä tai jotain. No niin, hyvää! Oppista, yes. Oli aika easy peasy. Aika helppo setti. Näin, okei. Ja pyuch, yes. Spons. Pointti saa laittaa ja level 2 on jo tietovisailua. Ja koska, mikä joukkue voitti viimeksi jalkapallon MM-kisat? Haluan soittaa kaverille. En tiedä vastausta, mutta mä veikkaisin, että Brasilia, koska Brasilia on päädäässeen koveista kovein. Mut hei, ei kohan sinne nappula. Mä en pelästy, että siinä ei ole nappula. Ei mennä sinne. On pakko mennä sinne, voi ei. Trollface. Okei, kuten huomaatte, niin mä en tiedä mitään jalkapallosta. Ja kuten huomaatte, niin se edelleen luistaa kauheasti toi tossa. Okei, mennäänpä sitten tänne rauhassa. Ei kun rauhassa. Tähän myös sitten jää. Noniin, hyvä. Nyt meni nätisti. Yksi vielä, jees, nyt ollaan jälleen kerran täällä. Olisi varmaan kannattanut pistää sinne äskeiseen paikkaan se. Niin kun käski, eikä voi, ei. Noniin, matka jatkuu. Koettelemuksia on paljon, mutta ei hätää koskaan. Saksa voitti viime kertaiset. Maailman kapit. Sitten jatketaan matkaa, vettä. Hyvin turvallinen meininki. Mitä tässä sanoo? Oikein, aivan oikein. Hyvä timppa. Kumpi on oikea ovi, vasen vai oikea? Näyttääpä siltä, että siellä lukee, mitä siellä lukee. Aha, siellä on laava. Okei, mä veikkaan, että oikea on oikea ovi. Koska siellä on vettä. No tietenkin, miettikää nyt. Se on kompa kysymys. Oikein, ne on tietenkin oikea. Oikein on oikein. Oh no. Level 3 on juoksua. Spawn pointtia heitä tänne, jos on niin mahdoton ja feilaa todella monta kertaa, niin voit käyttää seuraavaan vesipisteeseen Game Mode 0. Elikkä, nyt laitetaan tää Sponder Donder. Lähdetään suorittaa. Eihän tää nyt voi mikään vaikea. Okei, tää voi olla vaikea sittenkin nähdä. Mä pääsin tosta yli kyllä äsken. Come on, ei! Pääsin siitä yhdestä yli. Miten vitsis tää menee? Tässä on joku tämmönen takti. Ai, tästä voi vaan juosta. Ei voikaan juosta, sori! Voi ei. Eli vedetään tästä tiditti. Ei päässy, melkein pääsi. Pääsee! Ei, hyvin lähellä oltiin. Nyt ei mennyt enää tolleen vauhdillakaan tää. Ei. Ja siinä vois kyllä hypätä pikkasen ilmeisesti. Ja tästä reunalla. No ei kun reunalla mä sanoin. No koita nyt mennä sinne. Ei hyvänen aika, mikä tässä mättää. Mä olin niin pitkällä. Ei kun mä pysäytin vauhdin. Ja uudestaan siis samaa kolaa piti peruuttaa. Ei. Ylös. Chillisti. Olisin muuten easy biisillä tässä näettiin. Täällä on mun joolapisu. Hyvä juttu. Elikkä mä regeen paremmin, mitä mä menetän. Eiks niin? Mä sanon eiks niin? Voi ei. Ei se ookaan ehkä niin. En mä tiedä. Mut enää muutama tossa välissä ja sit me päästään turvaan elämäni. Voi ei. Voi ei voi.
Älä kuole. Yes, mä en kuolekaan. Yes. Tulee vain lisää helaa. Ollaan niin lähellä. Kaksi jäljellä. Ei vitsi, feila. Mut kattokaa kuinka paljon siellä on vielä edessäpäin näitä samoja juttuja. Ei hyvänen aika sentään. Mut ei hätää, kimppa selviää. Jokaisesta mahdottomastakin tehtävästä. For not. Kuolemien kautta voittoon on minun mottoni tämä. Come on nyt. Please, pysy hengissä vähän aikaa pitempään. Please, mä rukoilen sua. Jää henkiin, hyvä herraseni mun. Hyvä, ei mitään hätää. Ups, yes. Ei, ylös. Yes, vieläkin hengissä ollaan. Yes, yksi pomppu enää edessä. Mennäänkin, ei kerätty, voi ei. Come on, viimeinen feili. On niin hyvä, sit voi tähän laittaa. Siellä näkyy jo valoa kansalle, joka täällä pimeydessä yrittää vaeltaa eteenpäin laavojen kanssa. Chilla. Noniin. Ylös, yes. Ei, sinne, yes. Hoi, siitä meni vaikka kuinka monta kerralla. Vähän oli hyvää settiä. Ei enää pitkä matka. Vaivaset 6 jäljellä, 5 jäljellä. Onko mun laskutaidossa jotain vikaa? Tietenkin on. En suorittanut kuin ammattikoulu, niin eihän mä voi laskea kauhean hyvin. Kattokaa, mä vedän, ei päässyt, se oli aika lähellä. Ja yksi viimeinen sitten. Viimeinen! Puolitoista sydäntä jäljellä. Jee, pääsit läpi juoksun. Spawn pointtiin heitä tähän jälleen kerran. Kiitoksia tästä. Haaste 4. Labyrintti. Nää on aika mun heikkouksia yleensä. Mä aina unohdun jonnekin seikkailujen pinteeseen. Tänne mä jään aina pulaan yleensä. Mikä meidän pitäisi edes mennä täältä? Näkyykö mitään missään? Ei näy. Kuka tässä oikein reitti, ei voi tietää. Tuolla on joku tönö, ollaan tosi lähellä. Yes, löyty! Maali! Jee! Ja nyt se juttu, jota halusit jo mapin alussa. Arvostele mappi. Onneksi olkoon, pääsit kartan läpitse. Tekijä on Aleva. Nyt saa tynyä ja mennään paukuttelemaan koko kartta rikki poikki ja pinoon. Labyrintti oli kyllä hyvän kokonen, paitsi että meikäläinen pääsi oikeaan suuntaan aika helposti. Mä olisin voinut joutua menemään tuonne ihan väärään suuntaan ja seikkaillut tuolla sitten ties kuinka kauan, mutta tuurilla mentiin oikein heti. Ja kiitoksia tästä kartasta. Oli ihan kiva kartta, kiva tämmönen perussetti. Ja parkouriahan oli jälleen kerran mukavasti. Mukava vähän oikeastaan tällä kertaa. Multa ei tosiaan kannata kysellä mitään tommosia kauhean urheilullisia juttuja, koska minähän en mitään urheilusta tiedä. Se on vähän huonompi juttu. Ehkä. Sori. Pearin number 2 kartta. Parkouria jälleen kerran kauheasti tarjolla. Parkouria. Mitä? Täällähän on dropperikin. Oho, ja Minecraft-ajelua. Aivan mahtavaa. Ei pelkkää parkouri olekaan tämä kokonaan. Ja vielä bonuskin olemassa. Oho, no hieno juttu. Mihin me halutaan aika mennä? Halutaan ensin vetää mob... Ei kun spawn pointti, sitten vähän mob griffin valsa ja sitten keep inventorit on kiva joo. Mahtava juttu. Ja sitten älä huijaa paljon. Tietenkin älä huijaa. Ja mitä tää sanoo, gemmod juttu, juu. Tää on täältä normisetti ihan kaikki. Ja netterstarit on pisteitä. Ja infoa minusta löytyy täältä. Täällä on lähtee hyvin liikkeelle tääkin nähtävästi. Moi Timppa, olen poika ja minun nimeni on Matti. Minecraft-nimi on Bear. Minulla on kissa kotona, se on 18 viikkoa, eli aika pieni. Sen nimi on Nipsu.
Suloinen pieni karvaturri. Sillä on hienot raidat. Se on ruskea ja musta raita, kuono, valkohumele, tossut ja kaula. Kyllä, juurikin näin. Pidetään noin Netterstarit ja lähdetään seuraavaa haastetta kohti. Ensimmäinen haaste on tietenkin parkouria. Alright, etkö pääse parkouria, painat tästä napista. Ei käynyt mitään. Dude! Troll, luulitko tosissasi pääseväsi parkourista eroon? Terveisin Nipsuta, Kissa ja Bear. No voi vitsi. No, lähetään edes hypännyt koko jätkä. Heti lähtee hyvin liikkeelle tämäkin kartta. Hyppää! Miksi et sä hyppää? Ei tää kaveri osaa hypätä enää. Ei tälle saa laittaa parkouria, kun ei tää osaa hypätä. Jätkä on ihan niinku... What? Tää onkin paha. Tää on muuten tosi paha tää. Tää jää vähän niinku vajaaks tohon noin. Ollaanko me nyt tossa päällä vai... Mitä hittoo? Älä kuole! Please, älä kuole! Ole kiltti kaveri, äläkä kuole! Voi hyvänen aika, me ollaan kyllä niin pulassa nyt, jos pitää tällaiset hypätä. Tossa on kaikissa muuten noin paljon tuota väliäkin. Ja se on aina noin väärinpäin. Jos mä osun tohon kulmaan, niin käy ikävät. Elikkä on pakko hypätä ihan tonne. No niin, en mä pystynyt tässäkään hyppää. Ai. Tää on vielä pitempi hyndä. Tää on joku 4 blokki, tää seuraava. Tästä varmasti putuaa. Siellä on muuten boksi tuolla noin kaukomailla. Käydään kohta hakemassa. No niin, loppu jo. Kiitos. Ui! Ei mennyt lähellekään. Voi vitsi, kun ei mennyt lähellekään tuo äsken. Se on niinku ärsyttävää tässä laavassa, kun joutuu venauttaen, kun tää palaa, tää jätkä. Kun ei tää kuole tähän normisti, mutta joutuu venaa. Ei mene lähellekään tuohon. Voi ei, meni yli! Voi ei. Ehkä on vaan parempi, että kuolla kupsahtaa tässä, koska tää venailu on niin ärsyttävää laavalla. Ei vitsi, putosit sinne. Ei. No nyt en pääse lähellekään kyllä. Vitsin peari. Kaveri ilmeisesti nauttii mun kärsimyksistä, niin mä pääsin tänne nyt. Hyvä. Heitän tuon äkkiä tommonen. Odotellaan hetkonen jälleen kerran. No niin. Ei vitsi. Aika huonosti lähti tossa äsken. Ui! En mennyt lähellekään taaskaan, mutta saatiin boksista jotain. Netterstaren jälleen ja kauheasti ja nappula. Nappula on varmasti jotenkin tärkeä juttu tässä elämäntilanteessa. Nyt voidaan muuten mennä tuonne boksin päälle. Mä sanon, ei kun päälle. Nythän me ollaan täällä ylhäällä. Hienompi juttu. Lopetahan se palaminen nyt, kiitos. Yes. Tiditititititi. Nyt päästiin sieltä pois. Ohitettiin kaikki muut ikävät jutut täältä näin ja mennään suoraan kärryajelulle. Aiha, eiks niin saa muka tehdä? Älä nyt viitti, mennään nyt kuitenkin vaan kärryajelulle. Please. Päätti, ettei me voida vetää tosta kärryajelulle, kun kärryt on ihan väärässä kohtaa. Laitetaan se tohon ja sit lähdetään. Ei kun ylös. Ei tää kärryajelu toimi. Tää on ihan rikki. Laitetaan se tohon. Ei! No nyt se lähti sinne. No niin, ollaan takaisin täällä samassa paikassa, mistä lähdettiinkin. Ja nyt ilmeisesti pitää hypätä tähän näin. Ja sitten äkkiä tonne seuraavaan paikkaan. Yes. No worries, kaikki hyvin. Eli ei olisi tonne ylös tarvinnut mennä ollenkaan. Oltais voitu vaan mennä tästä näin. Ilman mitään ongelmia. Ja sitten laitetaan buttoni tohon ja mennään tästä sisään. Jees, haaste 2 on kysymyksiä. Voi vitsi, näistä mä en varmaan tiedä yhtään mitään. Tää on niin pimeätä, että mä en näe, mikä on kysymys tai vastaus. Tai mikä blok on tämä blokki tässä edes vai? Se on Stone tai se on Stone Bricksi. Mä kyllä veikkasin, että on kuule Stone Pikki. Kyllä vedetään tästä näin tänne. Mä en näe mitään. Tuolta tulee niin paljon valoa, että tää näyttää pelkkää mustaa. Mut se oli oikein. Onko Five Nights at Freddy's kauhupeli vai rauhallinen peli? Se on kyllä aika rauhallinen peli mun mielestä, mutta katsotaan nyt, ehkä se on kauhupeli teidän mielestä oikein. Mun mielestä se on ihan liian rauhallinen peli, koska pitää vaan seistä siellä yhdessä paikassa silleen. Hei, katsotaan noita kameroita. Mun mielestä se on ihan tylsä peli.
Ja kolme on dropperi, samalla haaste neljä, eli vaunuajelua. Da-da-da-da-da. Mun vaunu lähti kiitää ainakin ihan mestolle, että mitä sille sitten tekis? Eli tää sun hokku on paljon, nyt on paljon herkkua. Mä lähden tästä näin tänne vähän ylemmäs. Ja yritän laittaa tuota kärry tohon. Äkkiä mukaan! Vitsin kärry, te feilaatte tän homman ihan totaalisesti. Ja mulla on loputtomasti täällä kärryä. No, tulit sitten takaisin. Hyvä kaiketi, en tiedä. Mietkö pois sitä edestä? Nyt mä jään jumiin tähän kaveri. Vitsiä. Onko se laittaa tuo? Ei vitsi, no niin pääsihän me messiin, hyvä. Nyt on hyvää settiä. Okei, nyt me jätiin. Oi ei! Okei, okei, höllän, dellän. Noniin, eli meillä on tuolla dropperi juttu, mihin pitäisi hypätä, mutta tuossa on hei vettä tuossa ulkopuolella, keitäs mitä hätää. Näin, tästä pääsi ihan helposti. Toi koko seinä olisi ilmeisesti pitänyt olla mun mielestä ainakin. Olisi ollut semmoinen parempi, että pelkkä seinä, mihin se yrittää hypätä. Mähän yritin silloin joskus tehdä sellaista, mutta en millään niin kuin pystynyt. Mitäs sitten on? Haaste 5 on laava-arvailua. No just. Nyt on kyllä törkeetä pitää sanoa, mutta se on tietenkin number one. Yeah. No tietenkin on number one. Onneksi olkoon. Voitit kartan, tekijä on Bear. Otahan bonusjuttu tästä näin. Hello, ei oo bonusta, saat räjäyttää koko mapin.